Lähdetkö hei huomenna kattoo mullekin uutta puhelinta? Enköhän mä voi. No. Eiku, en muuten voikaan. Mulla on duunipaikkaa 1. päivä huomenna. Häh? Jäbä ei oo kertonut mitään. Se on vaan kesätyöpaikka Prismassa. Jäbä taitaa vähän jännittää. Jännittäis sinäkin, jos sä olisit eka kertaa menossa töihin. No joo. Kyllä sä muistat, että mä olin kanssa viime kesänä S-ryhmässä töissä. Myöhästyin heti ekana työpäivänä. Moikka, tervetuloa. Tässä vähän odottelinkin sua. Tulipa kiire. Mä myöhästyin bussista, mutta taisin just ehtiä. No just. Mut siitä voitaisiin itse aloittaa tää perehdytys. Eli meillä on täällä semmonen sääntö, että työvuoron alkaessa ollaan työvaatteet päällä tiskin takana valmiina aloittaa hommat. Pääsee kato sitten työkaveritkin lähtee kotiin ajoissa omasta vuorostaan. Nonni. Hei, muutama pieni huomio ennen kuin jatketaan. Sulla on tosi kiva pipo, mutta mä pyytää, että ottaisit sen pois nyt työvuoron ajaksi. Eli meidän salihenkilökunnan ilmeen pitää olla ammattimainen, meidän brändin mukainen. Ihan senkin takia, että asiakkaat tunnistaa, ketkä on työntekijöitä. Niin joo. Enkä mä saanut käyttää tätä mun pipoakaan siellä. Kuulemma asiakkaat on jos tunnistanut mua työntekijäksi. Saattaa siinä olla sekin ajatus, että kato, sä pidät tuo pipoa koko ajan päässä, niin se haisee tännekin asti. Just. Mutta eihän nämä mun töppäilyt nyt edes ollut niin pahoja. Kelaan nyt mitä Tompalle ja sen työkaverille kävi. Niillä oli käynyt niin, että jengi oli vaan flipannut, kun hyllyssä ei ollut tarpeeksi tavaraa. Niin, eikö se ollut silleen, että se ei saanut tilattua jostain tarpeeksi kamaa? Niin jo taisi lähteä vähän homma lapasesta siinä vaiheessa muutenkin. Mut kuulemma oli Tompan esimies sit sen jälkeen sanonut hänelle, että työsopimuksen solmiminen tarkoittaa sitä, että Tomppa koulutetaan hänen tehtäviinsä ja vastavuoroisesti Tomppa sit opettelee myös duuninsa. Mitä sä luulet? Huomaakohan kukaan, jos mä käyn ottamassa nokoset nopea tuolla sovituskopissa, se päivä käy vähän liian raskaaksi mulle? No joo, no tota en kyllä suosittele. Sen mä opin siellä Williamissa, että sä edustat kuitenkin asiakkaalle ja aina loppuviimein työnantajaa. No niin, välttele vaan asiakkaat, niin kaikki on hyvin. No ei. Ette sä nyt niin voi tehdä. Sä oot niin supliikki jäbä muutenkin, että vähän puhut niiden lämpimiä, niin nehän syö sun kädestä.